Tervetuloa uuden videopaljoute heti alkuun noista Chaserin vanhoista vanteista renkaat pois päältä. Ja sitten noi mustat, mitkä tuolla seinällä on, niin otin niistä kans. Semislinksit lähti tuolla rengaskoneella tosi hyvin pois, ei ollut mitään moitteita, ei vääntynyt niinku varsin mukana. Et se oli oikeesti oli niinku jäykät renkaat ja lähti tosi hyvin. Et olen todella tyytyväinen. Laitan nämä vanteet nyt julkiseen myyntiin ja vaikka tekis mieli pitää, nämä on hyvillä spekseillä, hyvät vanteet ja ei mitään moitittavaa, mutta sitten taas rahalle on muuta tarvetta tällä hetkellä, niin nämä on ylimääräistä, laitetaan ne sitten eteenpäin. Tuli eilen välitysmyyntiin tämmönen manuaali Altezza. Ja tätä heti sitten illalla kävi kaveri Nuutti kävi tätä katsomassa ja koeajamassa. Katsotaan, ottaako se tän sitten matkaa. Tänään käydään vielä keskustelua, mutta siinä olisi semmonen Chaseri rinnalle oikea maukas tämmönen manuaali RS200. Altezza tuntuu kans aika hyvin lähtevä heti, kun ne tänne riviin tulee. Otin tänään tosiaan semmoisen talli-illan ja mä oon täällä tallilla nyt ollut varmaan reilu yli tunnin. Ja mitä mä oon saanut aikaiseksi? Mä oon laittanut auton pukkien päälle ja mä oon vaan pohtinut. Että mitä mä teen, miten mä teen. Ajatus, kun on edistää tätä Chaseria tässä talven aikana ja mä oon ajatellut, että mulla ei ole mitkään hoppu. Mä haluan ottaa niinku yhden asian ja tehdä se sitten kerralla niinku kunnolla. Mut sit kun mä oon pohtinut, että mistä mä aloitan, miten mä teen kaikkea tämmöstä, niin on hankalaa. Siis yllättävän hankalaa. Älkää kysykö, että mitä helvettiä mä oon tässä tällä hetkellä niinku tekemässä. Mä oon pohtimassa, mitä mä teen. Nää vanteet, kun on leveämmät, kun itse lokarit, näitähän on valmiina leveämpiä, lippoja saa kapeampia, mutta silti mä mietin, että saisiks mä itse tehty jotain erilaista. Eli saisiks mä muokattua ton lokarin jotenkin itse ja sit kuiduttais ja tekis. Mä oon koittanut pohtia tässä, mitä vaihtoehtoja mulla on. Mä en kuluta nyt enempää aikaa, mä otan ne mun vakiolokarin, tän on yhden ainakin vakiolokarin töistä, ja sit mä lähden vähän sommittele kattoo ja miettii ja katon jotain kuvia ja ajatuksia, että miten sitä lähtis toteuttamaan. Tossa yksi harrastaja, niin antoi mulle nämä vanhat umpion linssit, ja voin tehdä näille mitä mä haluun, niin mä tossa aikaisemmin kanssa tiedustelin, että olisiko ollut jotain umpioita myytävänä. Niin mä haluan tehdä tähän pitkien tilalle, eli mä leikkaan tosta auki, siitä tulee sitten ilmanottoaukko ja se olisi ajatus, että lähtisin ihan tästä kokeilemaan, leikkaan tän auki, sitten tää kupu pois, ottaa ton kehän tuolta tai ton kehyksen tuolta sisältä pois ja lähtis siihen suunnittelemaan ja kuiduttamaan sitten itse tuommoista ilmanottoaukkoa. Sitten on totta kai tuossa niin paljon pohjia ja kaikkea tuommoista tehtävänä, että pitäisi aina yksi paneeli kerrallaan lähteä tekemään ja katsoa, että lähteekö hifistelemään noita niin kuin kuitupaloja. Elikkä vaihtoehtona on, että mä lähtisin nämä kaikki kuiduttamaan niin tuonne reunoja pitkin, tai sitten mä annan vaan niiden olla tommosena ja hakee vaan nämä niin linjat tästä suoraksi. Katsotaan niiltä osin sitten, kun niitä rupeaa tekemään. Sitten mulla on tässä yksi Voltexin siipi. Ajatus oli, että olisi kiva löytää toinen takaluukku ja siihen lähtee sovittamaan ja tarvittaessa sitten voi vaihella luukkua, jos siltä tuntuu. Mutta joo, tätäkin mä halusin sillä lailla muokata, että ottais tästä tän yläosan pois, niin ois semmonen vähän miedompi, mut katsotaan jossain vaiheessa, jos sattumoisin lähtis mallailemaan. Kyllä siinä onkin taas tekemistä tän kimpussa, mut mä ajattelin, että ottais ihan yhden homma kerrallaan ja lähtee sitä rauhassa tekemään, mut nyt vaan pitää tässä niinku miettiä, mitä teen, miten teen, että tulis sitten kans hyvän näköinen. Kuuma ilma puhalli mulla tällä hetkellä töissä, niin mä pääsen nyt irrottamaan tätä kupua tosta. Mutta sit kun tää kansi on irti, niin tuolta tuo muoto, tommota irti tuolta. Mä katsoin, että miten se on sieltä, että saaks sen irti vai joutuuko sen leikkaamaan.
Ja sitten kun se on irti, niin tänne toiselle puolelle mallailen sen sitten ja piirrän sen siihen. Ja sitten leikkaan sen auki. Eli tossa muodossa olisi ajatus saada sitten se niin sanotusti ilmanottoaukko tunneli tehtyä. Sitten kun tää on leikattu auki, niin siitä lähtee sitten hakemaan sitä muottia ja sitten se muotti kuidutetaan ja siistetään. Se on niinku tää talli-ilta niinku tässä. Mä en sano oikeastaan kauheasti mitään aikaiseksi. Ajatukset vaan juoksee ihan ristiin rastiin ja ei saa niinku mitään selkoa. Toisaalta ihan hyvä ehtii sitten miettimään ja ei lähde heti sitten räveltämään. Ja tämän mä otan huomenna töihin mukaan. Tästä mä otan sitten kuvun irti siellä, niin tsekataan se sitten huomenna. Majestaa tulee tänään asiakas katsomaan ja mahdollisesti vaihossa tulisi sitten raktis. Katsotaan lähteekö tää matkaan ja tuleeko raktis sitten vaihdossa. Crownista tehtiin kaupat ja se lähtee täältä nyt asiakkaan matkaan. Erityisen isot kiitokset jälleen kerran ja onnittelut uudesta kiesistä. Vaihossa tuli sitten tää raktis. Tää on kans oikee taloudellinen ja tyylikäs kokonaisuus. Siellä japskivannetta alla ja tätä valmistellaan sitten myyntiriviin. Otin tosta nyt ton lasin pois ja tosiaan tää kehys tulee täältä erikseen. Ja sitten tää on kokonaisuudessaan tässä kiinni. Ja sen verran mä tuossa kattelin, että täällä kun on nää niin sanotusti säädöt, niin ne jäis sinne paikolleen. Ja sitten tosta reunasta dremelillä avais ton kehän. Elikkä tosta leikkaa ton auki. Tää tulee sitten tuohon päälle. Ja sit kun toi on tuolta pois, niin täältä reunoja myöten tulee sitten tunneli tänne reunaan ja siitä tulee käytännössä ilmanottoaukko. Ja sen verran tuossa vilkasin ja täällä on tommoset niin sanotusti klipsut. Tää kehä lähtee tästä pois. Sitten kun tää pois, niin saa piirrettyä siihen umpion lasiin sen muodon, niin tulee sitten täysin samassa muodossa siihen itse lasiin toi mikäli aukko siihen tulee, kun sitä lähtee kuiduttamaan. Mutta tuon muotoinen aika lailla. Katsotaan, mitä se homma edistyy sitten tältä osin. Siitä hetki, kun on mitään kuituhommia tehty. Viimeksi tehtiin Jeren kanssa silloin Brevistä, ennen kuin mentiin sinne ACS. Silloin ekaa kertaa, kun Brevis meni, niin silloin viimeksi käsitteli kuitu. Ihan tuommoista mukavaa kutiavaa hommaa tähän taas vaihteeksi. Mut joo, nyt töiden pari. Later. Tohon kohtaan aika lailla nyt piirretty toi aukkokohta ja toi leikata auki. Sitten totta kai kun kuiduttaa, niin tänne tulee semmonen pieni reuna aina. Kun se tulee siihen kiinni, niin siihen jää sitten toi reuna vähän päälle. Mut siitä. Seuraavaksi tosta oiskin sitten avata toi kohta. Nyt tää olisi niinku leikattu auki ja tosta nyt näkee vähän, että minkälaista ajatusta mulla niinku on. Seuraavaksi tän mä nyt teippaan täältä tonne ja siitä sitten muodostuu se tunneli, elikkä ei muuta kuin teippaamaan. Eli tässä nyt aika lailla hahmottaa, että mikä mun ajatus tässä on. Elikkä tässä on nyt tää niinku tässä paikallaan ja tää on nyt teipattu ja tuo olisi sitten, tuon olisi ajatus kuiduttaa sitten läpi sitten semmonen kanava ja sitten tähän reunaan, mitä tuosta leikattiin, niin siihen muotoon tulee tähän päälle sitten kiinni. Mut joo, tää sit jää odottelemaan sitä mahdollista kuidutusta. Uusi viikko lähtenyt nyt käyntiin, maanantaipäivä, 3:30 aamulla. Faija tulee Vantaalta tänne hallille päin. Me lähdetään toimittamaan asiakkaalle tuota kallinaa, mikä on tuossa.
Tein siitä eilen etäkaupat ja sovittiin, että se toimitetaan Kuopioon, niin lähdetään nyt viemään sitä Kuopioon sitten ja päästään hyvissä ajoin vielä takaisinpäin, kun liike niin sanotusti aukeaa siinä 10:00. Saadaan tässä aamulla sitten heti tuo hoidettu pois. Siinä on erittäin hyvässä kunnossa oleva 246-koppainen kallina vähillä kilometreillä. Kivempi se on tolle aamulla hoitaa, kun että mä lähtisin töiden jälkeen ja olisin vasta ihan illasta kotona. Toki siinä yöuni vähän menee, mutta ei se oikeastaan haittaa. Saatiin onneksi hoidettua ja iso kiitos myös Fajalle, että jakso lähteä messiin viemään. Nyt kahvia vaan naamaan. Tuosta Altetsasta tein äsken kaupat maaliin. Menee tosiaan Nuutille käyttöautoksi Chaserin rinnalle. Chaserin talven aikana sitten laitettavana. Ja toi vaihdossa oleva Raktis huomenna valmistella myyntiin ja kuvailla. Ja sellaista. Täällähän rupeaa nyt halli olemaan täynnä. Seuraavaksi sitten onkin tonne toimiston hallipiha täyteen ja sitten täällä pihatilat. Elikkä tonne mahtuu pihalle vielä. Mun pitää MyMainokselta hakea kyltti tohon oveen, mikä ohjeistaa sitten tonne toimiston puolelle, jos tänne pihalle eksyy. Sen mä käyn hakemassa tosi ensi viikolla mahdollisesti, kun mä käyn sitten Vantaalla päin. Sitten rupeaa olemaan varasto aika lailla täynnä. Mut se on hei, video nyt on aika lailla pulkassa. Mä kiitän, kun katsoit videon. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Heitä kommenttia kommenttikenttä, jos jäi jotain mielen päälle. Ja kanava tilauskaan, jos pahitteeksi. Me nähdään taas ensi video parissa. Se on morjes.